sataa, ei haittaa vaikka sataa, sillä isoon hiekkavalli kurvi voikin. Jimi, nyt räjäytetään YouTube. Jos enää eläreileillä lähde nimittäin, niin mistä se käytetty? Nimittäin vitsi. Jätettiin siihen, mutta huolto oli seuraavana, niin liikutettiin huoltoon ja meillä oli Anssi onneksi mukana, niin Stefan hoiti ja sen verran potki kulmia suoreksi, että päästiin rattihintossa jatkeen. Arveltiin sitten, että ämpäät ihmisessä ei tänne maaliin asti, kun huolto oli niin rautainen, että sen takia ei nyt jätetä keskiä. Sitten se riitti ihan hyvin. Mites nyt päivän reittiin, niin tätä maistui? Maistui se siinä, niin kun tää nelospätkä oli ihan tosi makea ja vitonen nopeita tietä. No pienet tiet oli tehnyt vähän huonosta, tai kun on joulu oikein nostopelejä ja muuta, mutta kaikillähän ne on sama. Ja ihan niin järjestetyksestä. No niin. Mites kautta tavoitteena ajaa tää harrasterallisarja vai? On, mä itse asiassa yritin ilmoittautua pohjoiseen ja eteläiseen. Ei voinutko toiseen, mä en muista jommaa kumpaa on ilmoittautunut. Ja meinasin melkein kaikki pystyn ajamaan pohjoisen ja eteläisen, että tarkoitus olisi kiertää. No niin, eli täys kausi luvasta. Joo, se on 40 vuotta tulee vetoa täyteen tota, niin pitää sen kunneksi yrittää vähän jotta harrastaa. No niin, oikein. Onko siinä tavoitteita vetymys jonnekin, että ainakin niitä pitää? Onhan siellä tavoitteita siinä. Millaisia? No, kyllä siellä pitäisi yrittää pärjätä jollain lailla. No niin, mä tästä olin vajatkaan. Kyllä. Yes, kiitos. Kiitos paljon. Ei haittaa vaikka sataa, sillä isoon hiekka.